Moro! Mä oon Joni. Ja tosiaan ajattelin alkaa tekemään tämmösiä videoita, kun tuli tossa viime vuoden syyskuussa hommattua tommonen vähän vanhempi projektiauto, johon olisi tarkoitus tehdä täydellinen restomodi. Sitten mä ajattelin, että sitä olisi vähän kiva dokumentoida, niin tehdään se tässä muodossa. Ja autohan tosiaan haettiin Ruotsista. Mistäkään vitusta se haettiin? Ja tosiaan autohan haettiin tuolta Ruotsista Växjöstä ja se reissu oli vähän kuoppasempi kuin luultiin, mutta sieltä selvittiin kuitenkin kotiin. Ja kun päästiin tänne Suomeen, niin sitten vähän cruisailtiin sillä autolla ja käytiin katsurilla ja kilsoja taas kertyi vähän päälle 1000 kilsaa. Oli kyllä hyvä auto ajaa. Toivottavasti joskus vielä pääsee uudestaan ajaa. Ja sitten kun oltiin vähän cruisailtu sillä ja illat rupesi enemmän kylmeneen, niin sitten tuoltiin se tänne halliin ja purettiin siitä kaikki osat, mitä lähti. Sitten vielä niistä osista kaikki osat irti, että saadaan kaikki pultit, mutterit, laakerit ja sen semmoset vaihdettua ja kaikki osat entisöintyy. Ei ole tosiaan aikaisempaa kokemusta tommosesta restaurantiprojekteesta. Mulla on ollut tommonen, tai on vieläkin tommonen vähän uudempi Audi, johon on tullut tehtyä vähän kaikenlaista ilmajousitusta ja vähän sisustaa muokattu ja ulkokuorta ja kaikenlaista. Ei mitään kauhean isoa, mutta kaikkea kivaa. Ei ole tosiaan tehty mitään tommosia niinku hitsaushommia tai pelivaihtohommia autoihin. Ei ole oikeastaan hitsilaitteet muutenkaan päivittäisessä käytössä, niin harjoitellaan vähän samalla kuin tehdään vähän kaikissa näissä hommissa. Tehdään sitten semmonen viimeisen päälle näyttelyauto ja cruisailuauto, koska pitää autolla myös ajella. Näyttelyautossa mä tarkoitan sitä, että pidetään tossa autossa ainakin kori vakiona ulkopuolelta, konehuoneesta kaikki ylimääräiset piiloon. Tehdään vähän uusia reittejä kaapeleille, putkille ja sähköille. Sisusta autossa oli tosiaan erittäin hyvässä kunnossa. Penkit oli viimeisen päälle, ovipahvit oli viimeisen päälle, mutta sieltä puuttu kaikkea olennaista, kuten esimerkiksi mukitelineet ja kaiuttimet, niin ne tullaan lisää sinne sitten myöhemmässä vaiheessa. Niin tässä on varmaan suuri osa, mitä tuosta autosta on purettu osia. Tässä nyt onkin kaikenlaista. Aloitetaan vaikka täältä. Täällä on vanha syyleri, se lähtee vaihtoon. Ja mitäs täällä on? No tässä on uusi osia. Löytyi tuolta Saksasta semmonen kaveri, kuka myi mulle 5 kappaletta takavaloja tuohon autoon 20 eurolla ja sit kaverista oli aika paljon hyötyä, koska se auttaa aika paljon kaikessa osien hankinnassa, purussa ja kaikessa tommosessa, että ei ollut tästä autosta oikein mitään tietoa, niin saatiin siltä kaverilta siihen aika paljon apua. Täällä on lisää takavaloja. No, siinä on vielä vähän lisää takavaloja ja sitten on kaikenlaista tämmöistä pientä kromiosaa ja etuvalojen kromia ja no lisää kromia ja sitten siinä on vanhat puslat eteenpäin. Täällä on vakiojouset, mutta ne tosiaan vaihtuu ilmajousiin. Sitten tässä on vähän kaikkea tämmöistä jo maalattua osaa, pulverimaalattua ja jarruja ja etuvaloja osia ja sitten vähän koneen kannattimia ja syylerin tämmöistä kehikkoa ja kaikenlaista. No sitten täällä onkin näitä pultteja, mitkä menee tonne
tonne Uikamaalla. Pultteja, mitkä menee tonne keltapassivointiin. Ja nää on kaikki semmosia, mitä pitää uusia. Et ne on vähän turhaan ruosteisia ja pyörähtäneitä ja muita, niin uusitaan niitä. Ja niitä pitäisi alkaa pikkuhiljaa etsimään ja tilailemaan. Nää on semmosia, mitkä on vielä hyvässä kunnossa. Ja sit tossa onkin jo valmiiksi lasikuulopulhallettuja osia, mitkä menee sinne samaan paikkaan keltapassivointiin. Ja näistä pulteista tosiaan, täällä on tämmönen Esi-isä pultteja, 150 kuvaa. Vedettiin kaikki pultit, mitä tosta autosta lähti eri osista pusseihin ja nimettiin ne. Ja sitten täällä on ympyröity kaikissa, että mitkä lähtee keltapassivointiin ja sitten kokoja ja muita. Et joskus sitten kun ne tulee sieltä, niin osattais ne sit laitella oikein. Sitten meiltä löytyy kaikki vanhat tiivisteet. Nää on aika hyvässä kunnossa. Nää on vielä ihan pehmeät. Joka on aika hyvä juttu, koska näitä on aika vaikea löytää uusia. Johtosarjaa on vähän eroteltu. Olisi tosiaan tarkoitus tehdä nääkin kokonaan uudestaan ihan alusta lähtien, että saadaan sinne uudet sulakeboksit ja uudet vedenpitävät liittimet. Sitten löytyy vähän vanhaa pakoputkistoa. Se tehdään kokonaan uudestaan. Sitten löytyy vanhaa tarraa. Tää tehdään kans uudestaan. Saadaan viimeisen päälle tarrat ja se näyttää alkuperäiseltä. Meiltä löytyy täältä koneen letkuja. Näistä tuskin mikään tulee takas käyttöön, mutta ne nyt on siellä. Tiedetään vähän, että mitä siellä on, koska aina ainakaan muistas. Meillä löytyy vanha ratti. Mutta tähän löytyi, tai itse asiassa sain joululahjaksi semmosen aika hieno tämmösen alkuperäisen 60-luvun nardirati, joka on just niissä valmis lakattavaksi. Ja tosiaan ton pariksi sitten löysin tämmösen, en tiedä mistä oudista tää onko edes alkuperäinen, mutta tämmönen puinen vaihekepin nuppi. Tää tosiaan petsattiin mätsäämään tätä rattia. Tai nyt se näyttää vähän tummemmalta, mutta toivottavasti sit kun tohon laitetaan lakka päälle, niin sit se vähän tummentaa sitä. Tosiaan sit kun on nää saatu lakattua, tää ja toi vaihekepin nuppi, niin sit tästä pitäisi vielä modata tää kiinnitys. Mikäs tää nyt on? Kiinnitysistukka kai. En mä tiedä mikä se on, mutta pitäis muokata sille, että se istuu tohon Audiin, koska tällä hetkellähän se ei istu. Tässä ei ole sellaisia irrotettavia puutteja, mitä näissä nardeissa yleensä on, mutta eiköhän tää saada siihen istumaan. Viime viikon perjantaina tosiaan vein ton Audin tonne Viroon, jossa se lasimurska puhalletaan sekä vedetään samalla toi epoksi siihen kokonaisuudessaan päälle. Ja sitten tämän viikon perjantaina sit haetaan sen sieltä takaisin. Sitten päästään jatkaa vähän pelttöitä. Nähdään mitä kaikkea uusia reikiä siinä on ilmestynyt, jos on ilmestynyt. Toivotaan, ettei oo. Nyt lähdetään hakemaan Satku Virosta. Eka käydään hakemaan tosta eri hinnauksella traileria. Sitten lähdetään satamaan päin. Nyt käydään hakemassa vähän aquaplästettyjä osia tuolta Loutaan workshopista. Ja sitten käydään hakemaan kori tosta muualta. Osia haettu. Siellä on vaihteisto. Noin pitää vielä maalata.
pintaruosteessa ja sit siellä oli Audin kansi ja öljypohjaa ja vesipumppuu ja mikäköhän tää oli, jotain pyyhkiä vipustojuttuja ja starttimoottoria, kansia ja kaikkea tollasta. Siinä se on puhallettuna ja epoksipohja maalattuna. Siinä on tommonen etupaneeli myös siihen samaan syssyyn. You are the master of this. I have no clue. Oh, thanks. Oh, it's stuck. I have to lower it step by step. No, it will get stuck on that side. What time is your delivery? We booked it 19:30, but I think we will maybe get one earlier. For 30 minutes? In 30 minutes, then you're gonna make it. Yeah. Sitten vielä tää puoli. Noin. Nyt on matalalla. Olisikohan tässä tarpeeksi? Joo, sillä se tulee. Is there still locks? No. Alright, now we have to just... Yeah, if you like aim it and I will be here. Yeah. Drift away. It is on tiukka sovite kyllä. Yeah, that's it. Wait. Yes. Thank you. I'm back to life. Yeah. It will come with this, I think. Oh, can you push? Ah, there's this side. Yep. I'm coming. Wait. Yeah. Good. Yes. Toinen liina tälle puolelle. Mitenköhän ne meni? Right, this is good. Tästä jotenkin. Tuolta. Ja tosta noin. Kuinka sovite? Tonne jää joku sormen mentävä aukko ja sitten tonne eteen jää ehkä. Ei oo mitään. Because now it looks very ready. Yeah, exactly. It looks like... But it's not. Yeah, it doesn't have panels. Like, straight panel, I don't think. Yeah, it's good. Yeah, I tightened this one also. It's fine. It happens. And you It's not going anywhere. tight enough. Let's hope it closes. Yes. Oh, that's a good thing. Great. Where you put it? Here.
think that's job done. Nyt ollaan lähdetty autokyytiin ja sitten katsotaan, jos kerettäisiin yhtä aikaisempaa laivaa. Soitellaan kohta Tallinkille. Halo? Ei keretty aikaisempaa laivaa, mutta hotdog-tauko. Noniin, satama on saavutettu. Katsotaan, onko täällä vielä kaikki kunnossa. On. Kristi. Auto on vielä. Ei. Sitten otetaan liinat auki. No ei otetakaan. Mä otan nyt jarrut pois. Se on tosiaan takas Suomessa hallissa ja tää oli tämmönen välivaihe tälle korille, että täällä on vielä aika paljon hitsasteita tehtävänä. Takakaaret vaihdetaan ja täältä alaosatta ja tuolta joutuu aika paljon metallia vaihtaa. Sitten vielä toinen puoli. Kun on nostettu tää osa, niin sit nostetaan vielä hydraulinen osa. Saadaan se tarpeeksi korkealle, ettei katto osu tonne putkeen. Tuonne. Sitten vielä toinen puoli. Takapää. Noin. Nyt on tarpeeksi korkealla, kun viiva tulee esiin. Sitten laitetaan lukituspinni ja kiristellään noitosta vielä. Minkä me ennätettiin se 6 kulma, siellä se on. Noin, se puoli on kunnossa. Sitten otetaan vielä tuolta noin loput kamat autosta. One, two, three, testing. Katsotaan mitä täällä on alhaalla. Katsotaan varovasti, ettei katto osu. Vähän pitää. Mitä se äänetti? Kai se on sielläkin. Osuuko se?
Just väistää. Joo. Sitten on näköjään toi kadonnut. Joo. Se on hyvä. Noniin. Nyt toimii taas lukituspinni. Käännetään vähän tälleen. Niin näkee paremmin ja lukitaan se tulla. Noin. Aika kliini. Täällä on vähän tämmöstä. Ei tosiaan puhallettu kattoa. Ettei se rupea kuitenkaan sitä aaltoilee. Ja sit samaan tältä puolelta. Reunat puhallettiin, mutta ei tätä ohutta peltiin ja eikä näitä. Nää joutuu käyttää irti, että saa tuolta alta kaiken ruosteen pois. Ja koko auto käytännössä puhallettu paitsi katto ja takakaaret. Ylös. Tää on vähän niinku kimbaalia säätäs. Pitää saada se pysymään yhdessä kohtaa. Niin kyllä tässä varmaan vielä joku viikko menee ennen kuin tän saa valmiiksi. Sitten se pyörii paremmin ja pysyy paikallaan aina kun pysäyttää halumaansa kohtaa. Ei vala alas. Eiks niin? Otetaan toiselta puolelta vielä vähän ylös. On raskas vieläkin. Noin. Ehkä 5 senttiä riittää. Sitten kokeillaan pyöräyttää uudestaan. Sitten kun päästään irti. Kato. Sehän pysyy. Kokeillaan uudestaan. Se pysyy. Sitten kun käännetään kattoa alaspäin. Sen pitäisi pysyä myös silloin eikä valahtaa alaspäin. Kato. Nyt on täydellinen. Täydellinen säätö. Ennen kuin katsotaan noita vesipuhallettuja osia, niin katsotaan tätä eka. Sitten oli tosiaan tämmönen niin sanottu NOS-osa, eli New Old Stock keulapaneeli tohon. Se oli aika ruostea se, mikä tossa oli kiinni, niin tuli tämmönen tilattua, tai oikeastaan löydettyä tuolta Saksasta joltain. En tiedä ketä ne on. Glen & Jagenin myyjiltä. Ja se on ainoa paikka, mihin tähän auto löytyy osia. Sitten katsotaan vähän näitä. Joo. Elikkä Lowtown Workshopissa Tallinnassa niin vesi puhallettiin vaihteesta. Ei oo keltapassivoitu, vaikka vähän näyttää siltä. Siinä on vaan ruostetta, kun se oli siellä puhallettu myös. Mut maalataan ne myöhemmin ja noin menee sitten keltapassivointiin, samoin kuin kaikki pultit koko autosta. Sitten oli kansi. Tommonen vähän niinku kiiltävä lasipuhallettu pinta. Ei pitäisi mennä likaiseksi yhtä nopeasti. Oli öljypohja. Starttimoottori, tämmönen suoja. Sekin on kato aika clean näköinen. Näyttää kuin uudelta. Sitten on vesipumppu. Sekin on kuin uusi. Joo. Tää taitaa olla pyykkiä vivuston moottori joku. Tämmönen suoja. Sitten oli vaan tommoset vaihteistokannattimet. Nää menee kans keltapassivointiin. Joo. Siinä oli kaikki tällä kertaa.